Oi, nyt se alkaa, rakkaat katsojat, nyt se alkaa, Video Space Marvel kesä 2024, jee! Tätä on moni kysynyt, että koska alat käsittämään Marvel-elokuvia, ja nyt se alkaa. Tänä kesänä ajattelin käydä sitten kaikki MCU-leffat läpi sekä kaikki MCU-sarjat läpi, että kyllä tässä tekemistä riittää, mutta ei se mitään, masku on niin saakelin kova. Eli oon ottanut siis Disney Plussa ja sieltä katselen kaikki nämä. Jos sieltä nyt sattuu olla joku semmoinen, mitä ei löydy, niin sitten heti tilaan kyllä. Ja muutenkin kyllä tilaan 4K Ultra HD:nä, se mitä vaan on saatavilla sitten kyllä, ja katselen ne sitten, että paljon on tulossa arvostelua. Ja aloitetaan tämä mahtava maratoni semmoisella elokuvalla kuin The Marvel. Ymmärtääkseni tämä on uusin Marvel-elokuva. Tämä tuli 2023 ja tämä oli siis viimeinen elokuva tässä. Onko tämä nyt sitten Phase 2 vai Phase 3? Että se päätti sen todella mahtavalla, kunniakkaalla tavalla. Nyt tietysti joku siellä miettii, että hei hetkinen, että miksi sä aloitat sitten viimeisestä? Mutta tämä on vasta tämmöinen demojakso, että tässä mä nyt vähän otan esiin tätä ideaa ja makustelen tätä hommaa. Ja niin kun, oikeastaan uniikki näkökulma siihen, että niin kun, millä tavalla niin kun, ihminen, joka ei yhtään nähnyt näitä MCU-elokuvia, miten se reagoi sitten tämmöiseen viimeiseen elokuvaan. Voi pojat, olipa kyllä hauskaa katsella tämä elokuva kyllä. Joo, eli tämän on tosiaan ohjannut tämmöinen Nia DaCosta, semmoinen muija, joka on ohjannut myös tämmöisen Candyman elokuvan remakein, ja jota en myöskään ole nähnyt. Ja pääosissa tässä sitten on Kapteeni Marvelina sitten tämmöinen muija kuin Brie Larson, joka on ymmärtääkseni erittäin pidetty hahmo sitten tosi elämässä. Ja sitten on semmoinen muija kuin Tyua Paris, ja se näyttelee semmoista kuin Monica Rambeau. Mutta ehkä tämä tarinan keskeisin henkilö tässä on tämmöinen muija kuin Kamala Khan. Eli semmoinen teini muija, joka yhtäkkiä niin kuin teleporttautuu sitten avaruusaseen. Tällä. Ja sitten yhtäkkiä sinne tämän Kamala Khanin himaan sitten teleporttautuu tämmöinen supersankari muija, että mistä tässä nyt on oikein kyse? No, kysymys on oikeastaan siitä, että tämä on tämmöinen multiuniversumi homma, että semmoinen kun Darbin, joka on asunut toi Krulli maassa, mikä saakeli Krullimaassa, niin, siellä on tullut tämmöinen sisällissota, ja sitten se on hommannut semmoitteen ulottuvuusrannekkeen, ja kun jotain, kun se on käyttänyt sitä, pystynyt luomaan niin ulottuvuusportin sitten maapallon läheisyyteen. Siinä on se ulottuvuusportti, ja sitten siinä on se avaruusasema, mitä johtaa sitten Samuel L. Jackson, se oli joku Nick Fury oli se semmoinen, ja ymmärtääkseni tämä on hahmo, joka on ennenkin ollut näissä Marvel-elokuvissa, niin. Mutta kuitenkin tällä rannekkeella sitten pystytään, niin kun siirtyy jotenkin avaan ulottuvuusportteja, ja sitten joku tämmöinen sivuvaikutus siitä tulee, että nämä kolme muijaa, tämä Kamala Khan ja sitten toi Monica Rambeau ja sitten Captain Marvel, niin ne vaihtaa niin kun aina niin kun paikkaansa sitten, missä ikinä ne nyt maailmankäykkössä onkaan, aina kun ne käyttää supervoimia, että tämä kieltämättä on vähän sekava kyllä tämä elokuva, mutta pistetään se nyt sen piikkiin, että en siis ole ikinä nähnyt yhtään Marvel-elokuvaa, niin tämä varmasti on selitetty järkevästi ja loogisesti aikaisemmissa elokuvissa. Tuskin maltan odottaa, että pääsen katsomaan näitä aikaisempia elokuvia sitten kyllä. Joo, tämä on siis niin kuin muutenkin, ei se tarvi, kun tämä meininki on niin helkkari hyvää ja hauskaa, niin ei se tarvi mitään semmoista niin kuin, kauhean niin kuin loogista selittelyä, että miksi näin on ja miksi näin. Siin kun antaa mennä vaan. Siis jossain huonommissa elokuvissa, mihin on ehkä aikaisemmin on kehunut jotain, vaikka Stanley Kubrickin elokuvia, vaikka joku esimerkiksi 2001 avaruusseikkailu, niin siis mikä on huono tuossa 2001, niin semmoinen vähän hidas tempuisuus, niin tässä se on korvattu ehdottomasti tämmöisellä kovalla vauhdilla ja erityisesti huumorilla. Nautin todella suunnattomasti tässä elokuvassa siitä, että niin jokainen hahmo tässä, ihan jokainen sivuhahmoista lähtee, Nick Fury, Kapteeni Marvel, Kamala Khan,
Monica Rambeau ja sitten Kamala Khanin tämä perhe. Niin kun, nämä kaikki on tämmöisiä, heittää tämmöisiä näsäviisaita ja sarkastisia kommentteja ihan jatkuvasta. Siis ihan mahtava pikantti lisä tähän elokuvaan kyllä. Siis mä nauroin, siis lähes vedet silmissä, kun mä kattelin tätä. Siis niin hyviä vitsejä oli keksitty näiden hahmojen suuhun. Tämä ei yhtään kuulosta siltä, että niin kun yksi ihminen olisi kirjoittanut näitä tällainen, semmoinen henkilö, joka on ehkä ennenkin kirjoittanut näitä tämmöisiä jotain Marvel-elokuvia. Tuskin maltaan odottaa, pääsen eteenpäin tässä, tai aloittamaan alusta tämän Marvel-urakaan sitten. Kaikki sarjat ja kaikki. Joo. Actionia tässä on, niin kuin, kuten sanottu, ihan helvetisti. Niin kuin, arvostan sitä, että kaikki on tehty studiossa. Mä en tiedä, onko tässä yhtäkään niin kuin, lokaatiossa kuvattua kuvaa. Siis, niin kuin, kaikki on studiossa. Ja siis niinhän se paras jälki tuleekin, että kun näyttelijät pääsee olemaan niin kuin, mukavassa green screen studiossa, juo sinne cafe lattea ja syö vähän sämpylöitä ja sitten menee vähän pyörähtään green screenin edessä, niin sillain ne parhaat action-kohtaukset luodaan. Erittäin hyvät erikoistehosteet. Ensinnäkin siis se, mikä jäi mieleen kyllä niin kuin erityisen isona plussana tästä, oli tämä kapteeni Marvelin kissimirri, semmoinen kisumirri, joka on selvästi tehty tietokoneella, mutta ei syyttä nimittäin. Olisi vaikeaa tehdä kyllä niin kuin semmoista kissimirriä kyllä niin kuin oikeassa elämässä, joka tottelee niin kuin mitään komentoja kyllä. Että siinä se tottelee niin kuin kaikki, että se menee nuoleen perisettään ja menee ympäri ämpäri tällä. Ja lisäksi se pystyy syömään niin kuin näitä ihmisiä sillä lailla, että ne jotenkin menee sen vatsalaukkuun ja muuttuu pieniksi. Tässä olikin hirveän hauska kohtaus, oli siinä kun avaruusasema oli räjähtämässä tällä, niiden piti evakuoida tämä henkilökunta, niin sitten ne päästi nämä kissat vapaas, koska tämä kissa saa sitten pentuja, niin niitä oli tosi paljon söpöjä kissanpentuja, niin tämä oli tosi mahtavasti niin kuin tehty sillä niin kuin nimenomaan varmaankin naisyleisöä kosiskelevasti tämä kohtaus, niin söpöjä kissanpentuja, mutta semmoisia, että niillä tulee semmoiset lonkerot suusta, ja ne niin kuin pienentää nämä ihmiset, ne mikä muuten juoksee paniikissa ympäri ämpäri, niin ne kissat syö nämä ihmiset, koska ne siis oksentaa nämä ihmiset tavallisen kokoisena pois, joten ne piti nämä kissojen piti syödä nämä ihmiset sillä lailla, että ne mahtuu pelastuskapseliin sitten nämä kissimirret ihmiset mahassa. Se oli hirveän hauska kohtaus ja niin kuin, ei yhtään niin kuin, tuntunut edes päälle liimatulta kyllä, vaikka kuulostaa ehkä vähän niin kuin, lennokkaalta, mutta niin kuin, luottakaa minuun, tämä ohjaaja kyllä ja käsikirjoittaja, kuka se oli, Kevin Feige, niin ja ohjaaja Nia DaCosta, ne kyllä osaa tietää, niin kun, mitenkä hyvää filmiä tehdä. Vain sillä tavalla voidaan varmistua siitä, että 270 miljoonan dollarin filmi luotsataan kunnialla purkkiin. Ymmärtääkseni tässä jouduttiin tekemään aika paljon kaikkea reshoottia, siis ihan niin kuin loppumetreille asti kyllä, ja sen kyllä huomaa, siis tämä vaan paranee ja paranee koko ajan paremmaksi ja paremmaksi kyllä, niin kuin mitä enemmän se loppua kohti menee. Ja kissojen lisäksi erityisesti vielä jäi mieleen tämä ihan mahtava kohtaus, missä tämä kapteeni Marvel ja nämä muut muijat, niin ne saapuu tämmöiselle planeetalle. Mä en millään muista, mikä sen nimi on, mutta siellä planeetalla jostain syystä kaikki laulaa. Siellä ei voi keskustella, siellä vaan pitää laulaa, että minä olen Video Space Ville, minä kerron teille Marvel-elokuvasta, lalalala, tervetuloa katsomaan, täällä puhutaan Marvel-elokuvasta, laulaa ja tanssii. No, se oli tosi hyvä, siis sillä lailla, että niinku mieleenpainuva kohtaus, siis niinku, ei se nyt kauheasti ollut mitään backstoria tai järkeä siinä, mutta kunhan oli vaan semmoinen vähän niin kuin kissojen lisäksi vähän niin kuin naisyleisöä kosiskeleva kohtaus, ja se on tärkeää. Ja siis tosiaan niin kuin silmiin pisti sekin, että siis Samuel L. Jacksonin lisäksi tässä oli hyvin vähän mieshahmoja koko elokuvassa. Samuel Jackson oli vähän semmoinen pelle, se koko ajan heitti vitsiä ja ihan niin kuin taustahahmo. Sinne ne kuuluukin siis niin kuin tämmöinen Pulp Fiction-näyttelijä, niin eiköhän ne ole ne parhaat työnsä tehnyt sitten, että kuuluu sinne taustameluksi vaan tämmöiset henkilöt, että nyt annetaan näille nouseville tähdelle kyllä tilaa ja ne kyllä pistää niin kuin parastaan, siis ilman muuta, siis huikea leffo kaikin puolin, että siis mä en kauheasti niin kuin pysty enää enempää erottelemaan, siis erikoistehosteet täysin mahtavia, siis uskomattomia, siis
kaikkien planeettaa räjähtää ja tällä, ja nämä supervoimat, se piti sanoa supervoimista, että siis nämä on hienoa, että siis nämä naisilla tuntuu olevan kaikennäköisiä voimia, että siis mä en oikein tarkkaan tiedä, että selitetäänkö ne jossain aikaisemmissa elokuvissa, mutta pian sen kyllä selvitään sitten, kun katsomme nämä kaikki sitten ahnehtien kyllä, ei tarkkaan selvitä, mitkä nämä voimat käytännössä on, että ilmeisesti Kapteeni Marvel pystyy tekemään ihan mitä vaan, siis niin kuin aina siitä, että se pystyy lyömään niin, että joku lentää helvettiin niin kuin kilometrin päähän. Tai sitten vaikka käynnistää kuolleen tähden kyllä. Make sense. Sitten tämä Monica Rambeau, niin se meni sitten silleen, että se pystyy menemään ihmisten läpi. Ja oliko se joku valosäde? Sitten tällä Kamala Khanilla kanssa joku valosäde sitten oli. Kyllä tässä kohtaa täytyy sanoa, että niin kuin, palan halusta, että pääsen niin kuin oikeasti opiskelemaan nämä supervoimat sitten näistä edellisistä elokuvista sitten kyllä, että tämä oli niin hyvä käynnistys kyllä aloittaa tällä, niin kuin, tällä viimeisellä elokuvalla, että se niin kuin oikein loi semmoista niin kuin, vähän niin kuin kasvattaa ruokahalua sitten tämä kyseinen elokuva. Sitten tuossa oli hyvä kohtaus oli kans, mikä jäi mieleen, oli se, kun avaruusaluksessa nämä kolme naishahmo, ne oli menossa johonkin, oli sen lauluplaneetalle mennyt, niin siinä alkoi soimaan Beastie Boysin Intergalactic, ja sitten ne kaikki niin kuin hyppi narua ja tällä heitteli palloa toisilleen, ja ei siinä sinänsä ollut niin kuin ehkä tarinan kannalta järkeä, mutta se oli kauhean niin kuin sellainen lämminhenkinen kohtaus, ja niin kuin toi semmoista kaivattua syvyyttä näille hahmoille, ja tämmöistä leikkisyyttä, mikä on tärkeää tämän tyylisessä elokuvassa. Siis vaikka tämä on todella jännittävä ja vakava henkinen, tarvii silti olla vähän tämmöistä, vähän kieliposkilla ja leikkisyyttä pitää olla sellaisia. Tämä oli erinomainen kohtaus kyllä, niin kuin vähän niin kuin tämmöinen niin kuin rakentaa tämmöistä, tämän tyylistä niin kuin karakteri-interaktioa sitten kyllä. Mutta sitten niin kuin huonoihin asioihin, siis mikä niin kuin oikeasti särkee mun sydämen. Siis tämän elokuvan budjetti, niin kuin aikaisemmin puhuin, oli $270 miljoonaa. Ja vaikka tämän oli ohjannut musta, vähemmistöön kuuluva musta nainen, niin ja tässä oli paljon näitä näyttelijöitä. Siitä huolimatta tämä ei löytänyt yleisöä, vaikka nämä supersankarifanit ei sit varmaan niin kuin oikein ottanut omakseen tätä Marvel-elokuvaa. Tämähän oli valitettavan iso floppi, että oli ehkä niin kuin suurin floppi about ikinä niin kuin Marvel Cinematic Universessa, että tämä tilasi lippuluukulla vain $206 miljoonaa maailmanlaajuisesti, vaikka sen ilmeisesti break-even pointti oli raportoitu, että se pitäisi tilata 7. Ei break-even, vaan se, että se alkaa tuottaa tuottoa, niin se pitäisi olla 700 miljoonaa. Pahasti kyllä tuli takki, että lieneekö se sitten vähän niin kuin hillinnyt näitä Marvel-himoja sitten, että en ole nyt ainakaan näkemässä näillä näkymin, että olisi tulossa Kapteeni Marvelille lisää seikkailua. Mutta please, tehkää Disney, te mahtavat mikkihiirimiehet, tehkää ihmeessä lisää Marvel-elokuvia. Nimittäin tämä oli todella hieno. Onneksi mä oon niin onnekkaassa asemassa, että mulla on vielä todella paljon Marvel-elokuvia katsomatta tässä. Että niin kuin kaikki tämän lisäksi, että MCU kutsuu tätä poikaa kyllä. Ja se vielä, se unohtui vielä sanoa, että siis se mikä oli toinen huono puoli tässä elokuvassa, näissä oli kaksi huonoa puolta, se että se floppasi ja sitten toinen, että siis vaikka siis pituus oli tosi lyhyt, 104 minuuttia. Ja siitäkin meni 11 minuuttia meni lopputeksteihin. Siinä oli vaan yksi end credit sequence, kun pyöritiin. Siinä oli joku semmoinen jousipyssy muija tuli siihen sitten ilmeisesti vähän niin kuin pedattiin seuraavaa Marvel-elokuvaa. Se joku jousipyssy muija tuli sinne, pelasti sen yhden muijan, mikä katoi. Jotenkin se meni silleen, että sitten se sanoi, että sinä olet Kate Bishop, eikö niin? Ja kukahan tämä Kate Bishop on? Mulla ei harmainta aavistustakaan, mutta sehän tässä on just parasta. Se, että nämä pitää kaikki olla katsottuna varmaankin. Ja sarjat kanssa, että sä voit ymmärtää nämä hahmot ja kaiken näköiset tapahtumat siinä. Ja täältä tosiaan ollaan tulossa sitten, että voin täsmällisesti ymmärtää tämän The Marvels-universumin täysin rinnan. Perkele sentä. Arvosanat siis ihan kiistatta 5/5, oikeastaan 6/5. Ehdottomasti parempi kuin erittäin hyvä, että siis niin kun
Siis niinku, okei, no siis mä oon ehkä ennen puhunut paskaa Marvel-elokuvista, että tota, oon puhunut esimerkiksi, no se johtuu ehkä vain ja ainoastaan siitä, että siis mä oon jotain tämmöisiä Martin Scorsese-elokuvia, Stanley Kubrick, Quentin Tarantino-elokuvia, Lucio Fulce ja mitä kaikkea Umberto Lenzia, niin mä oon niillä mänettänyt vähän aivoni, että se, niinku, se on vähän ehkä niinku tullut, jäänyt semmoinen outo kuva, mitä mä puhun, että siis niinku, nyt kun ajattelee, että niinku, siis, tämä on niin paljon värikkäämpi ja vauhdikkaampi elokuva ja siis täynnä syvyyttä verrattuna mihin tahansa niinku, näillä edellä mainittuihin elokuviin, joku tota Scorsese vaikka Casino tai Goodfellas, niin ei se ole niinku mitään, ei voi samalla päivänäkään puhua siis tota, ei kun siis ton Captain Marvelin tota rinnalla kyllä, että tota, niin, siis ihan kiistota, hands down, selvä niin kun ylivoima on kyllä niin kun Disneyllä ja Marvelilla näihin edellä mainittuihin verrattuna. 5/5, 6/5, ja tästä on hyvä aloittaa Marvel-kesä 2024, täältä tullaan perkeille, jiihaa, joo kyllä, pistä kanavaa tilaukseen ja paina tykkää, pistä kommentteja, jos tuli jotain mieleen, minä kiitän, että jaksoit katsella tämän videon, tässä katso seuraava video, ja kun nyt sitten katselet sitä videoa, niin voit ehkäpä ottaa vaikka purasta vähän masua, sitten vaikka vähän silliä ja ehkä kulottaa sitten vähän kuravettakin siihen päälle. No niin, tämä tästä tällä kertaa. Moro!